Terve! Nyt on tämmönen ruokajuttu. Vinkkejä just sulle, jos sä rakastat valkosipulia ja sipulia. Eli tässä on tämmönen valkosipuli, perunasekoituspussi. Laitat eka uunin 200 asteeseen. Anna nyt lämmetä. Ja laitat perunasipuli sekoituspussin. Puolet siitä vain tälle vuolle. Ja sitten laitat väliin joko kinkkusuikaleita, niin kuin minä tein, ja katkarapuja kanssa väliin. Sitten loput pussista päälle. Sitten tuommoinen koskenlaskija dippi tuohon päälle liivitettynä. Sitten ruokakerma. Ja sitten tässä tulee niin kuin se paras osuus. Yksi pussi valkosipulijauhetta sirutettuna koko alueelle tuohon perunten päälle. Ja yksi pussi sipulijauhetta. Ja sitten uuniin ja 45 tunti uunissa jo pois. Ja vähän hautumaan vaikka tuonne levyn päälle tai noin, niin kuin tuonne levyjen päälle, ja sitten antaa ei muuta kuin bon appétit, niin se on siinä. Niin siinä on mun erikoinen, mikähän tämä nyt on, perunasipulilaatikko, sanotaanko ne vaikka näin, niin on hyvää, ja suosittelen sullekin, jos sä oikeasti tykkäät valkosipulista ja sipulista, niin suosittelen oikeasti sulle. Tämmöistä, semmoista. Teikat siinä, mutta ei mennyt kokeilemaan.